Hei vauhtia, matkane alkaa paratiisiin luvattuun. Ei huolta, uusi elämä, täysin uusi tulevaisuus teille. Ottakaa laukkunne ja lähdetään matkaan. Onko sulle koskaan sanottu näin? Mä kerron teille tarinan, joka päättyi Auschwitziin. Jättivät taaksensa aivan kaiken. Lähtivät matkaan paratiisiin luvattuun. Uusi elämä, lupava tulevaisuus. Omaisuutensa pakkasivat yhteen laukkuun. Tuhansien tunteiden virta sai virtaamaan. Monet kyyneleet, äidit, isät, lapset, heidän unelmat murskaantui ääniin laukauksien. Vain pelkoa. Surua. Itkua. Ja huutoja tuskaan, leirillä kuolemaan. Kuolemat miljoonien, tuskat satojen tuhansien. Huudot kaikuu yössä, on vain musta taivas päämme päällä. Surmatut nousevat taivaan kanteen, kirkkaana hohtavat tähtien lailla. Meitä valaisten.